Haluatko sulla? Joo. Tervetuloa tänne ikäsenalle, kun tuli Let's Play Bumper Piu! Ja kun me mennään tätä reittiin, niin sä satutat oikeesti itses automaattisesti. Skip! Vitut mistä? Ja minä tapan kaikki viholliset punsemalta tämän hyppyriin löyspäin. Wow! Such action sequences! Aika sucker punch move, kun et näe mihin menet. Wow, mennään toiseen suuntaan, vaikka sinne suuntaan pitää mennä. Mä en näen, että noin viholliset olis tullut mua päin. Tämä on jotenkin...